Tästä se sitten alkaa 6 viikkoa meihemiä. No niin, moi vaan. Mä pääsin nyt tänne Clarioniin kirjautuun. Just tilasin itselleni safkaa kuljetuspalvelun kautta, koska en jaksa lähteä hakemaan mistään. Mä olin viime vai edes torstai-perjantai yöstä lähtien Roodoksella voimaannuttavalla reissulla puolisoni, isäni, siskoni ja siskon 3 lapsen kanssa, ja on kyllä niin voimautunut olo, että ette tiedäkään. Päivän ehdin olen himassa, koska otin päivää ennen sit lennon, kun tiesin, etten varmaan siellä ihan hyvin lepää. Ja kun 40 astetta lämmintä ja aamusta iltaa huutamista ja hotellin seinät paperia ja raskaalta tuntuu tällä hetkellä ja jännittää jokseenkin perkeleesti. En tiedä miksi, koska mua ei normaalisti oikein jännitä TV-kameroiden edessä oleminen taikka muuten tämmönen esillä oleminen. Ehkä se on tää kisaformaatti sitten, mikä tässä tekee. Täällä oli heti jätettiin Peter Stordalenin kirja ja Let the Games Begin. Mä odotan, koska se Jigsaw tulee tuolta jostain luukusta sen nukkensa kanssa, joka polkee polkupyörällä ja sanoo, että I want to play a game. Mä pakkasin mukaan aika lailla kaiken omaisuuteni, koska en ajatellut poistua täältä ennen kuin kuulen sanat, että sinut on palkattu. Mut ei mennä asioiden edelle. Huomenna alkaa skaba. 6.45 pitää olla tälläytyneenä tuolla alhaalla. Päivä kerrallaan hötkyilemättä, ja siinäkö se on mulle tekemistä sit. Ehkä suurimmat semmoset kompastuskivet mulla varmaan olisi, että osaisin pitää turpani kiinni, enkä lähtisi ensimmäisenä säätää ja säheltää. Mä oon vähän tarkkailisin. Mut katsotaan miten menee. Mulla ei ole mitään strategiaa muuta kuin olla oma itseni ja tehdä parhaani. Mä sanoin jo haastattelussa, että mä en lähde tänne sanoon, että mä tuun voittaa tämän koko skaban, koska mä en tiedä yhtään, ketä ne muut kisaajat on. Ja se olisi tosi ylimielistä sanoa tietämättä ketään muita. Että mä tuun voittaa ne kaikki ja mä oon se oikea ihminen siihen duuniin. Tästä kisan mittaan se sitten selviää, että onko musta siihen. Onko joku toinen parempi. Wish me luck. Mä menen syömään nyt ja ehkä uimaan. Palataan asiaan.